Miten meni vikapäivä? No, vähän semmoista vaikeeta. Aika paljon tuli pokia, yksi tripla, yksi tupla. Oli vähän ongelmia siinä, mutta sain kuitenkin taisteltua sinne +3. Ei se nyt niin hirveätä katastrofia kuitenkaan. Kokonaisuudessaan niin... Mitä sitä? Eka keissi hyvä, toka keissi hirveä, toka kolmas keissi sinne päin. Miten meni vikapäivä? Meni tosi hyvin. Kolmas varmaan tonnin kierros ja finaaleissakin yhden alle. Eli kyllä mä oon tosi tyytyväinen. Mikä fiilis jäi kisoista? Todella positiivinen. Järjestelyt toimi. Väylät oli kivoja. Aika iso oppimisprosessi taas. Että kävi niitä samoja juttuja kuin joskus aikoinaan silloin kun aloitti lajia. Niin tätä niin kuin kisapään kannalta ainakin oli aivan loistava kokemus, että kyllä olen kiitollinen, että tulin tänne. Ja tiimi pärjäsi tosi hyvin, se oli loistava bussi. No niin Juha, miten meni kolmas kierros? Kolmas kierros kulki ihan hyvin. Että oli tosi hyvät unet alla, että vähän nokka tukossa. Että niillä fiiliksillä meni. Heitto toimi ja pari puttimissia ja pari virhettä, mutta se oli muuten aika hyvä peli. Näillä mentiin nyt olla vissiin tasoissa kärjessä. Eli tänään olikin ykkönen ja ykkönen, eli kolmonen ei ollut ykkönen.